katsojat, nyt olemme saanut meidän kameramme toimimaan. Me varmaan taas alamme kuvaamaan ja siis sitten alkaisi tulla vähän uusia videoita. Mä alan näyttää vähän tämmösiä miten saada command block ja muuta. Sitten barrier blokki tulee näytetään myös ja aika montakin. Siis ei kun vaan mä näytän nytten mitäs tää nytten meni. Tämmöseltä tää nyt näyttää. Tää mun läppäri. Odottakaapa hetki. Täältä tämä näyttää nytten. Täältä se näyttää nytten. Tämmönen hieno. Niin. Näitte. Tommonen kuva siinä on nytten. Se ei taida näkyä nytten kunnolla. Odotapas hetki. Siitä heltit ja muut. Niin, ja se olis moi nyt joskus tulevaisuudessa. Se olis moi.